Moikka kaikki ja hei, hyvää kesälomaa tähän heti alkuun. Toivottavasti teillä on kaikkea kivaa tulossa nyt loman aikana. Ainakin sen verran voin sanoa, että tälle kanavalle tulee kaiken näköistä mielenkiintoista tämän loman aikana. Ja tänään jatkuisi Luetaan sarja. Ja tästä mä kysyinkin tuolla yhteisöpostauksessa, että haluatteko mieluummin Prestonin tarinaa upseerin polkua vai jatkanko tällä soturikissalla ja... Tää soturikissa vei aikamoisen murskan voiton, mutta se käy mulle ihan hyvin. Ja ensi kerralla tulee varmaan sitten upseerin polkua, mutta se ei ole välttis ensi lauantaina vielä. Näihin menee kuitenkin sen verran aikaa, mutta sitä on tulossa, että se ajatus ei ole lähtenyt mihinkään. Tänään aiheena on tulitähden kuolema, eli tuo synkän metsän ja elävien kissojen sekä tähtiklanin välinen taistelu viimeisestä toivosta, eli neljännen saagan viimeisestä kirjasta. Tämä kohtaus on itsessään todella laaja, joten mä oon aika paljon nyt rajannut tätä enemmän siihen tulitähden ja tiikeritähden väliseen taisteluun. Tätä ehdotti Lumitähti SK-niminen käyttäjä, ja kiitos kaikille jälleen ehdotuksista. Laittakaa niitä vaan rohkeasti lisäämään. Pyrin ainakin suurimman osan niistä lukemaan, mä otan ne aina ylös ja kirjan jonon sitten odottamaan omaa vuoroaan. Tämä mun rajaus on nyt luvusta 27, sivulta 324, sivulle 327. Mutta nyt lähdetään lukemaan. Et sinä ole mikään päällikkö, tiikeritähti. Tulitähti tassutti lähemmäs. Et ole koskaan ollut. Tiikeritähti ärisi. Olen parempi päällikkö kuin sinä voisit koskaan olla. Päällikkö asettaa klaaninsa etusijalle. Tulitähti huitaisi hänellään. Mutta sinun klaanitoverisi joutuvat taistelemaan sinun taisteluitasi, eivät omiaan. Todelliset soturit rakastavat taistelua, tiikeritähti sanoi pilkallisesti. Annan heille tilaisuuden kuolla hyvästä syystä. Kyyhkysiipi tarkasteli tiikeritähden katsetta. Oliko tiikeritähti hullu? Lukematon määrä kissoja oli kuollut hänen taisteluissaan. Uskoiko hän tosiaan oikeasti tehneensä niille kissoille palveluksen? Tulitähden karvapeite väreili ja lihakset nykivät. Ja minkä takia ne sinun taistelusi on käyty? Mikä syy on ollut niin monen soturin hengen arvoinen? Tiikeritähden silmät paloivat. Se, että voitan sinut, tietenkin. Tulitähti katsoi häntä silmiin. Et sinä ole vielä voittanut minua. Kyyhkysiipi pidätti hengitystään. Tumman soturin katseessa oli jotain sellaista vauhkoa, mikä kammotti häntä. Siksi olenkin täällä. Tiikeritähti muisi. Eivät synkän metsän kissat sinua seuraa, tulitähti sanoi. He tietävät nyt, etteivät voi voittaa klaaneja, eivät he enää uudelleen yritä. En minä heitä tarvitse. Tiikeritähti vilkaisi aukioreunoilla karvojaan pörhisteleviin kissoihin. Minun tarvitsee vain voittaa sinut. Sitten voin napsia klaanitoverisi yksi kerrallaan, kuu toisensa jälkeen, kunnes ei ole jäljellä enää ketään. Tulitähden katse käännähti lehväpilveruumiista paatsamalehden ruumiiseen. En anna sinun enää tehdä pahaa kenellekään kissoistani. En koskaan. Hänen häntänsä suhahti maan pinnassa. Sitten sinun täytyy tappaa minut. Tulitähti siristi silmiään. Onko se ollut sen arvoista, tiikeritähti? Kaikki se viha, kaikki se kuolema. Tiikeritähti luimisti korvansa. Jokainen hetki. Silmät viiruina hän hyökkäsi ja tarttui käyrillä kynsillään tiukasti kiinni tulitähden lapaan. Ja raastoi tämän selkää käpälillään polkien. Sillä silmänräpäyksellä, kun sinitähti löysi sinut. Minusta tuli mitätön! Olen odottanut niin kauan saadakseni kostoni! Tulitähti väänsi itsensä irti ja sivalsi tiikeritähteä. Tumma soturi väisti taaksepäin pää matalalla ja tarttui hampaillaan tulitähden takatassuun. Hän puoli lujasti ja veti tulitähden vatsalleen. Ja nousi sitten takajaloilleen ja iski etukäpälillään tulitähteen selkärankaan. Kun olet kuollut, voin hallita klaaneja. Tai tappaa ne. Harmaraita säntäsi eteenpäin hampaat paljaina. Et varmasti. Valko myöskin pysäytti hänet. Ei harmaraita. Tämä on tulitähden taistelu. Tulitähti nousi käpälille ja kääntyi kohti tiikeritähteä. Minä en kuole ennen kuin metsä on turvassa sinulta! Hän loikkasi kohti tummaa soturia, teki ilmassa käännöksen ja putosi viiksemitan päähän tiikeritähden kyljestä.
Kun tiikeritähti käännähti puolustautumaan, tulitähti läimäytti käpälänsä hänen kylkeensä. Tasapainonsa menettänyt tiikeritähti kaatui. Tulitähti jakeli hänelle viiltäviä iskuja päähän. Tiikeritähti kiemuiteli kauemmas ja kömpi käpälilleen. Hänellä päytti verta silmistään ja syöksyi kohti tulitähden kurkkua. Myös klaanin päällikkö suistui taaksepäin. Tiikeritähti roikkui hänessä terävät kynnet painettuina hänen kaulalleen. Hiekkamyrsky loikkasi eteenpäin raivosta sähisten, mutta ratamo häntä kurkotti viemään hänet niskanahasta pois. Et voi muuttaa hänen kohtaloaan, Hiekkamyrsky. Tulitähti upotti takakyntensä tiikeritähden vatsaan ja työnsi hänet pois. Karvaa irtosi myrskyklanin päällikön kaulasta. Ei! Kyyhkysiipi pidätti hengitystään ja odotti milloin veri puskahtaisi haavasta. Siinä näkyi kuitenkin vain vaaleaa ihoa. Tiikeritähden kömpelöote ei ollut muuta kuin repäissyt karvaa. Tulitähti hyppäsi käpälilleen. Olet elänyt kuin kulkukissa. Voit kuolla niin kuin kulkukissa! Salaman väläyksenä hän syöksyi aukion poikki kohti tiikeritähteä ja tähtäsi tumman sotuin kurkkuun. Hän älähti häijysti ja upotti hampaansa syvälle tiikeritähden kaulaan. Sitten hän piti otteensa, kun tiikeritähti huitoi ja sätki ja lysähti lopulta maahan. Tulitähti piti tummasta sotuista kiinni ja veri vuoti hänen käpälinsä. Kun tiikeritähti viimein lakkasi kouristelemasta, tulitähti päästi irti. Hän ojentautui ja katseli, miten tyhjäkatseinen tiikeritähti haalistui. Kyyhkysiipi kääntyi vavisten kohti munatilampea. Tiikeritähti on poissa. Siinä samassa ukkonen jyrähti taivaalla. Kyyhkysiipi katsahti ylöspäin juuri kun salama iski tulitähden vieressä olevaan kaatuneeseen pyökkiin. Puu leimahti liekkiin. Savu peitti tulitähden. Silmät vuotain ja kirvelevin keuhkoin kyyhkysiipi pinnisteli nähdäkseen klaanipäällikkönsä. Hänen tähyillessään savun läpi pilvet avautuivat. Notkoon alkoi ropista sade. Palava pyökki sihisi ja rätisi, kun tuli hiipui ja sammui sitten. Kyyhkysiipi nosti häntänsä ja hänen lävitseen kävi helpotus. Se on oikeasti ohi, hän henkäisi munatilammelle. Tuli tähti! Hiekkamyrskyn ulvaisu kuului sateen rummutuksen yli. Naaras pinkoi kohti paikkaa, jonne tiikeritähti oli kaatunut. Maassa lepäsi ruumis. Kyyhkysiipi kurtisti kulmiaan. Tiikeritähtiän oli hävinnyt, eikö? Miksi verisellä ruohikolla sitten oli edelleen käpertynyt ruumis? Ei. Hän ryntäsi hiekkamyrskyn perään. Ei hän voi olla kuollut. Hän liukui pysähdyksiin ja jäi tuijottamaan kauhuissaan tulitähden ruumista. Hiekkamyrsky hautasi nenänsä syvälle kumppaninsa likimelkään turkkiin. Minähän käskin olla tuhlaamatta viimeistä henkeä, hän kuiskasi. Vatukkakynsi tuli aukion yli, ja hänen viiksiään pitkin virtasi sadevesi, kun hän astui hiekkamyrskyn viereen. Ei hän sitä tuhlannut. Tuli pelastaa klaanin, lehtilampi kuiskasi. Ja näin sitten päättyi myrskyklaanin jalon päällikön elämä. Tätä oli hyvin nostalgista lukea. Jotenkin uusien kirjojen myötä tuntuu, että siitä on todella pitkä aika, kun tulitähti oli päällikkö. Mutta hän on kyllä ehdottomasti tunnetuin hahmo. Ja oli pitkään mukana näissä hienoissa kirjoissa. Mutta joo, ei tässä sen enempää. Ensi kerralla luetaan vähän erilaisempi tekstipätkä. Ja vielä kerran hyvää lomaa kaikille. Muistakaa levätä. Ja hyvää päivänjatkoa. Mä sanon tässä vaiheessa moikka!